Raksun raksunsa numersun diesel tuas tienpele lähettävä. Mä lähden noita tiivisteitä hakemaan tuolta Etralta Kuopiosta, jos siellä olisi tuommoista, eli sen massikaan kopin katon tiivisteitä, tämmöistä. Tuota se 5 metriä ainakin paksumpo ja tuota ehkä metri pari tuota ohempo. Ei ne hajous, ne varovasti yritin ottaa, mutta ei se pakko ole lähettävä. Se on vaan tieltä, niin se on, saan 60 kilometrin reissu tiivisteihin takia. Tosin minä nyt on samalla tuon, jos on, niin tuon massikkaan sen kaasuvaajerin. Ja jos muistaisi, niin ottais sen se oven säpiin. Tai käydä sitten reissulla se katoot. Joo. Aha, nyt. Nyt. Tuolla Etra Mega Center, kentterin mennään. Etra Mega Centerin, niin olisiko siellä? Etra Mega Centerin, niin onko siellä kumitiivistettä? Onko siellä kumitiivistettä? Hurjalle kumitiivistettä. Onko teillä hurjalle kumitiivistettä? Onko teillä hurjalle kumitiivistettä? Hurjalle. Tuossa on Etra Mega Center. On tuossa. Nyt katsotaan, onko hurjalle kumitiivistettä. Käy vaan kahtomassa. Joo, nyt kävin Etra Mega Centerillä. Nyt on tiivisten nauho on tuossa. Tuo on vähän leveämpi kuin tuota, mitä ei ollut tuota ihan tuota kokkoa ei ollut, mutta ei se nyt haittoa. Siihen pitäisi, minusta siihen sopii kyllä, jos ei sovi, niin sitä pitää kaventaa. Sitten minä ensin, että minä olisin käynyt sitä oven lukkoon. Pitää kahtoa, jos minä käyn tuusnemmeltä rautakaupasta. Minä pitää käydä vielä LH-osalla sitä kässäruvaajeria. Joo. Niin. Nyt on Etra Mega. Joo, nyt käytiin Mega-kentterille ja nyt mennään siihen LH-osalle vielä. Otan sen vaijerin, jos on. Jos ei on, niin en ota sitten. Pitää käydä sitten vielä erikoutahan tuota jonna huomuna ajamaan. Ainakin sain nuo tiivisteet rupeaa olemaan sitä, että suohan tuo massikaan kattokassinen kassi. Oi. Anna puu ilolle lähteä, pitää erikseen käydä vielä se oven lukko. Mennä monta tuntia, olisi siellä pataroijissa, olisi mennä aikoo pataroijissa. Toivolla mennäpäs tuolle kaistalle, kaistapäisenä ollaan. Se tuolta kierretään, sitä päästään LH-osaalle. Päästään LH-osaalle siihen. Tuo poruka. Autoja on tullut niin mahdottomasti. Ei tajä pesä eläissä. Tulehan nyt sieltä eläkä. Ei mitään hätää. Mega-kentterillä. Mekaanne perheveikke. Mega-kentterillä. Mersulla käytiin Mega-kentterillä. Ja LH-osalla kohta ollaan LH-osalla. Poruka. Mega-kentteri. Siinä on Scania huolto. Rintala ajeella oli Scanialla, niin etanooli. Tässähän se oli tuo Mega-kentteri, kun tuo LH-osa ihan näillä nyt köntsillä. LH-osa oli tässä köntsillä.
tässä on LH-osa, tässä on LH-osa. LH-osa on köntsillä tässä. LH-osa on köntsillä. LH-osa on tällä köntsillä. Isoja raktoria on tällä köntsillä. Minkälaisia traktoria, myövä traktoria. Tällä on uusia traktoria myövät. Pakottavat ostamaan minut. LH-osa, megakenttä. Kauanpas kysymässä, onko tuommoista perkele. Onko megakentteri, onko teillä megakentti? Pitää minäkään kysymys, poruka. Eipä ollut LH-osalla sitä tilloa, pitääkö vaan loppuviikosta mersulla perkele ajo hakemassa. Dieselillä ajo. Pitääkö vaan vähän vakoilemassa tuossa vakkoilemassa käy, onko tällä mitään? Vakkoilemassa pitää käydä vähän. Raktoria, minkälaisia, onko raktoria? Onko kellä raktoria? Megakentterissä, onko megakentterissä raktoria? Megakentterissä, onko teillä, ootteko te megakentterissä? Niin perkele. Megakentterissä, onko teillä nupinauloja megakentterissä, onko teillä nupinauloja, saatana, onko teillä megakentterissä, onko teillä mitään, onko siellä mitään megakentterissä, onko teillä mitään megakentterissä, onko teillä raktoria megakentterissä, pako, onpa iso jontikka on siinä megakentterissä. Eikä teillä muita oo kuin tuo. Ei teillä olla kuin tuo vaan megakentterissä. Ei oo megakentterissä. Te käyvät tuossa Läntmännen Äkkyröllä katsomassa, onko siellä megakentterissä. Niin onko siellä niin kettä, missä megakentterissä, onko teillä onko teillä nupinauloja? Käypä kysymään. Onko teillä nupinauloja, perkele? Onko teillä nupinauloja? Pitääkö olla kysymässä megakentterissä? Onpa tuolla omituisia. Onpa siellä megakentterissä on nupinauloja. Mikähän liikelle tuu? Nupinauloja. Onkohan niillä nupinauloja, perkele? Megakentterissä, onko megakentterissä nupinauloja? Autoja tulloo satoja tuhansia tältä megakentteristä. Kaikki tulloo megakentteristä. Onko teillä nupinauloja? Niin pitäisi kysyä nyt. Käydään vasta Läntmännen Äkkyröllä. Tiellähän on traktoria. Mitä traktoria nuu? Onkohan niillä nupinauloja? Teillä nupinauloja. Vielä on tuossa pystyssä tuo pressuhalli. Minä tuota kävin silloin kahtomassa. Megakentterissä kävin kahtomassa. Onko teillä nupinauloja? Kysyn kanssa. Perkele. Megakentterissä. Onko teillä nupinauloja? Joku on portit kiinni. Ei ole vielä. Onko megakentterissä portit kiinni? Megakentterissä on portit kiinni, nupinauloja. Onko teillä nupinauloja? Ei teillä mitään olla eri, eipä oo tiellä. Ei oo nupinauloja näillä. Ei perkele, ei oo nupinauloja. Onko teillä nupinauloja? Ei oo. Tuota hallia minä kävin katoin, tuo joka on tuolla, tuo pressuhalli. Vielä on saatana pystyssä. Silloin viime keväänä.
silloin kevät talvella kävin kahtomassa tuot. Kävin kysymys, että onko teillä hallien nupinauloja, onko teillä nupinauloja megakentterissä. Niin ei sitten tullut kauppoja, hirmu kallis olisi tuo pressuhalli ollut. Tuo. Siinä on paksut putket tuossa. Nupinauloilla on vietty kiinni. Joo, pitää lähteä. Tää lähteä pihaan, ei tässä ennen ole mitään tehtävissä. Joo. Mutta tiivistettä sai, mutta nupinauloja ennen kestää vaijeria ensin. Megakentteissä nupinaulo. Onko teillä nupinauloja? Annapas tuosta, mulla on vähän noita... Perkele just tullut sille auton, niin ei saatana mitään. Nupinauloja tullut sille. Onpas nyt autolle. No kun jaksaisi tulla tuolta, me tullaan 4 kilometriä tunnissa. Onko nupinauloja siellä? Kyllä. Tuossa vakkoilemassa noita auto traktoriliikkeitä, olisiko sopivaa etukuormaan koneetta, etukuormaan traktoria, niin tuon Wordin vaihtais semmoiseen. Tuo on muuten tuo Wordin, mutta se alkaa tuo paino, vaikka nyt kun ei alkaa nuo raskaammat muansiirrot tehty, niin saisi linkouksessa ja semmosessa, niin jos lumen linkkouksia on nyt talvella, niin etukuormain koneetta, niin vaihtaa semmosen. Ei nyt oikein tuntuu nyt etukuormain koneet menevän perästä. Niin semmoista vähän tuossa, mutta ei nyt ole kuin ihan vähän suunnitellut, mutta kahtoo, jos ei vaihto on löydy, niin ei sitten, mutta vähän semmoista katsellut. Olisi monipuolisempi, olisi tuo nelivetoraktori, jossa etukuorma ja yleiskauha ja trukkipihit, semmoset on trukkipiikit, semmoset ois mulla niinku ne tätä mitä etsisin, mutta ei oo oikein semmoista vaihtokoneita, eikä tuntuu olevan aika hankaloa, eivät oikein mielellään ota näitä niinku Wordiakkaan vaihossa. Onhan se ihan vahva konehan se on ja sinänsä kätevä, mutta se on että se ei ykköstunti ennen vuossa sillä käyttö. Seisoo suurimman osan ajan vuotta. Traktorilla olisi enempi käyttö. Ja olisi vähän pienempi alainen, toisinaan minä saisin nuo kaikki koneet sitten katon alle. Wordia ei kyllä, se ei kyllä oikein sovi tuonne nyt. Niin vähintään vähän noita pienempään alla noita koneita. Mutta katsotaan nyt, jos sattuu semmonen vastaan tulemaan, niin vaihto sätkäyttäis tuon, en hirveen kallista koneetta eikä sillä tavalla nyt mitään megasentteriä, vaan ihan semmonen sanotaan 70 hevosvoimaa ja 70-100 hevosvoimainen ja etukuormain siinä ja niin silloin olisi ihan asiallinen tai välttäisi ihan perkele. Katsotaan nyt. Ei tässä nyt ei paniikkia ole, mutta vähän jos nuo linkukset, niin tulevana, niin sillä olisi hyvä tuo etukuorma. Sillä saisi hoitaa nuo säkit nostella, puusäkit ja sitten nuo lumihommat tehdä ja muuta. Mutta katsellaan kaikessa rauhassa. Homma. Mutta nyt mennään kotiin päin. Ei ollut megasentterillä, niin ei ollut etukuorman raktoria megakentteri.
katoa. Loppuviikosta pitää käydä Kuopiossa ehkä, tai pitääkin käydä tuo kaasuvaajien niin hakemassa massikkaan. Messi Fergus. Tilasinpahan nyt samalla. Se postin kautta tullut jostain, mutta käydään nyt samalla. Käyn sen lukoon sitten vielä oppuen. No nyt on tiivistä, että nyt pääsee kassoamaan tuon massikan katoa.